Avoimuus, rehellisyys, ennakkoluulottomuus ja yksilön kunnioittaminen ovat Suomen vesiremontin toiminnan kulmakiviä. Missiomme on: sadevesi ei turmele ihmisten koteja. Suomen vesiremontin tarina on lähtenyt liikkeelle Oulusta. Yritys perustettiin vuonna 2018 tarjoamaan selkeää saneerauspalvelua ränni- ja kattoremonttialalle. Toimimme asiakaslähtöisesti ja huolehdimme asiakkaasta. Meillä työskentelee kokenut, sitoutunut ja nuorekas joukko ammattilaisia, jotka aidosti viihtyvät työssään. Työtämme leimaa ahkeruus, ammattitaito ja korkealuokkainen työnjälki. Olemme aktiivinen ja eteenpäin menevä yritys. Kehitämme toimintaa jatkuvasti yhä paremmaksi ja tehokkaammaksi. Katto- ja vesikoururemontti lähtee liikkeelle talosi tarpeista. Ilmaisella kartoituskäynnillä selvitämme huolellisesti kotisi nykyisen, kattosi tai kourujesi kunnon. Kartoitamme mahdolliset ongelmakohdat ja teemme korjaussuunnitelman. Tarjoamme helpon kokonaispalvelun takuutyönä, mikä on asiakkaidemme mieleen. Asiakaslähtöinen ja eteenpäin katsova yrityksemme suosii nykyaikaista ja avointa työkulttuuria. Toimipaikkamme sijaitsevat Oulussa ja Espoossa. Suomen vesiremontti.